Go, go, go. Vittu, mä en se hypätä kuolemaan justiin. Hyppää vaan. Vittu, kun ei tiedä yhtään. Osuinko päähän? No, tu, mistä sä siihen olit kiertänyt? Ai! Toi on paskaa siinä. Sillä pitää olla muun pää. Yksi tunn novaa saat. Mulle jäi yksi HP. Ai jäi. Joo, joo. Ei helvetti. Ai vittu. Teijään. Let's fucking go. Final cup. Vittu kun jää vielä. Jonnekin lensi liäkki. Vittu mitkä logit. Kun mä näin, et sä oot siellä, niin se yllättää. Mitä? I throw the flat bank. I plant it. Bomb has been planted. I'm defusing the bomb. Mitä? No vituuks on se meni vittu vieruks pääsiäistä vittu. On outo mappi kyllä. Aion muistaa tää ulkoa vittu. Joo. Muuten vaan ihan kujalla tää. Missä kujalla? Mikä se kuja on?
Ai sen vitulla. Miten mä kusen tilanteen, että sä pläntit pommia? Mä oon se. Ei jumala. Vittu. Et sä ollut valois? No ei, niinku kuulin sun heittämistä. Mä tekee semmosia pieniä nypyjä välillä. Älä nypyttele siellä. Kelas tosta. Ja onnistus. Mä kokeilin smokea tosta. Oi mennä. Hieno. 4-4. Okei. Oletko valo? En mitään. Muuten vaan olen käsi yhdessä. No en mitään muuta vittu kuin Jeesuksen vittu, kun se oli niin valkoinen vittu. Ja yhden kerran saa kusetta. Eikö se niin? Ei oo sitä sääntöä tässä. Okei. Eipä. Hidas vastaus palvelimelta. Näin päästä ei oo laginnut tota iki. Pahimmat lagit yleensä tulee aina kierroksen jälkeen. Osuinko suu sillä valolla? No, onnen pääsen nyt vittu tähän kunnon puolelle. Jep. Joo, on toi näköjään vähän perseestä toi. No ei se pei kyllä yhtään sen parempia, kun sinnekin tulee vaan yhtä reittiä. Nyt on tärkeä kierros, vittu. No niin, tää tulee näin vitun kaukaa.
vaan ei osu. Hävisin tärkeän kierrot. Jep. Se ei oo aina. Aha. Niin kyllä se tän seuraavankin vielä voitat. Katsotaan sit sen jälkeen. Laki. Nyt toimii. Ei mitään vittua mä teen. No nyt mä hävin tänkin, kun piti käydä. Ostin kaikki mahdolliset naatit, mutta en asetta vittu, niin ehkä menetin ihan silleen kuitenkin. Ei vittu, kun alkaa saa. Näit sä mut siel aikasemmin. Mut mä tiiän mihin mä oon ite piiloutunut, niin mä katon kaikki samat kulmat. Niin. Ei vittu 60. Vittu miten tää taas menee näin? Miten tää menee näin? Vittu. Vittu, kun oli paha P-lähtö tossa noin vittu. Velkommen. Mä olin niin varma, että sä oot oikea, niin mä meinisin, että sä et oo niin selkeä. Perkele. Savuillahan tää voi, tää oli. Mitä vittua siellä vittu taivaalla teet vittu? Auton päällä. Ai vittu ihan yllätys vittu, äijä tietää nää vitun takut, sä oot hartollutta vitun mapin. Äijä tietää, kun siinä on auto minkä päälle voi hypätä vittu mitä helvet. Ei vittu. No vittu ei mennä enää vittu siihen. Arvasin, että sä et pysty olemaan siellä vittu paikalla. Pitää aina tulla kurkkimaan. Älä tuu vittu kurkkimaan. Vaarasin.
Lakaa. Okei, okei. Okay. Se lakaa, se lakaa. No, se lakaa aina hetken ja sitten se toimii sen. Otetaan se nyt kiva mappi, vittu. Ei sä saa. Paitsi vaikka mä sanon, että lakaa, niin et sä yhtään mitään odota. No odotanhan, vittu. Just oltiin jo. Mitu se on, kun mä näin, kun sä liikut. Rupesit aamurua etiin.